Kalat. Mikä on kala? Kalat ovat vedessä eläviä selkärankaisia. Kaloja tunnetaan noin 25 000 lajia ja ne luokitellaan kolmeen yläluokkaan. Ympyräsuisiin, rustokaloihin ja luukaloihin. Runsaslajisin ryhmä on luukalat, jotka ovat rakenteellisesti varsin samanlaisia, mutta niiden muoto ja koko voivat vaihdella suuresti. Kalan suuontelo täyttyy vedellä, kun se sulkee kiduskantensa ja avaa suunsa. Suun sulkeutuessa ja suuontelon supistuessa vesi virtaa kidusten läpi ja poistuu kidusraoista. Vesivirrasta kidukset eristävät kalan tarvitseman hapen. Veden virtaus kidusten läpi jatkuu, kun kala vuoroin avaa ja sulkee suunsa ja liikuttaa kiduskansiaan. Kultakalan kaikkia toimintoja säätelevät aivot, jotka lähettävät käskyjä selkäytimen kautta kulkevia hermoratoja pitkin. Sydän pumppaa veren kaikkialle ruumiiseen ja munuaiset poistavat kuona-aineen verestä. Kala hengittää kiduksillaan. Vesivirta huuhtelee kiduksia, jotka eristävät vedestä happea. Uimarakko on kaasun täyttämä elin. Sen avulla kala pystyy uimaan tasaisesti kulloisessakin syvyydessä. Kalan uinti. Luokittelu. Ankeriaat. Ankeriaat ovat käärmemmäisiä luukaloja. Niiden suomut ovat pieniä ja ihon sisässä, tai niitä ei ole lainkaan. Ne uivat ruumistaan aaltomaisesti kiemurtaen, kuten käärmekin tekee. Ankeriaita on useita lajeja sekä kylmissä että trooppisissa merissä. Jotkut vaeltavat merestä suolattomaan veteen kasvamaan, mutta palaavat mereen lisääntymään. Ankeriaan vaellus. Merivirrat kuljettavat ankeriaan toukat syntysijoiltaan läntiseltä Atlantilta Euroopan ja Pohjois-Afrikan rannikoille. Muodon vaihdoksen jälkeen nuoret ankeriaat vaeltavat suolattomiin vesiin kasvamaan. Kasvu aikuiseksi kestää useita vuosia. Ankeriaan on vaellettava takaisin Sargassomerelle lisääntymään. Sen jälkeen se kuolee, mutta uusi sukupolvi on jo saanut alkunsa. Sähköankeriaat. Esimerkki lajeja. Mureena. Pelikaaniankerias. Meriankerias. Leuattomat. Nahkiaiset ovat leuattomia, ympyräsuisten yläluokkaan kuuluvia kaloja. Niiden käärmemmäisen ruumiin kärjessä olevassa pyöreässä suussa on sarveishampaita. Ympyräsuisia on kaksi luokkaa, nahkiaiset ja limanahkiaiset. Nahkiaiset ovat kaloista verta imeviä loisia. Ne kutevat suolattomissa vesissä. Limanahkiaiset ovat haaskan syöjiä. Limanahkiainen. Hait ja rauskut. Hait ja rauskut ovat merissä eläviä rustokaloja, joita tunnetaan noin 700 lajia. Niiden tukiranka on rustoa, eli samaa kimmoisaa tukikudosta kuin ihmisellä on nenässä ja korvissa. Hait uivat käännellen virtaviivaista ruumistaan puolelta toiselle. Litteäruumiiset ja piikkipyrstöiset rauskut uivat leveitä rintaeviään aaltomaisesti liikuttamalla. Rauskut uivat sulavasti liikuttamalla aaltomaisesti siipimäisiä rintaeviään. Rauskun suu on pään alapinnalla. Suullaan se sieppaa pohjasta rapuja ja erilaisia matoja.
Rauskut oleilevat pitkiä aikoja hiekka- tai kivikkopohjalla, jossa ne suojavärinsä luottaen makaavat liikkumattomina. Silmien takana sijaitsevat kidusraut avautuvat ja sulkeutuvat, kun kiduksiin virtaa vettä. Ravinnonotto. Lisääntyminen. Esimerkki lajeja. Valkohai. Pistepunahai. Partahai. Paholaisrausku. Trooppiset luukalat. Luukalojen sisäisenä tukielimenä on luisten nikamien muodostama selkäranka. Niiden lajirunsaus on suurin trooppisissa merissä. Monilla trooppisilla luukaloilla on kirkas väritys ja kuviointi, mikä varoittaa saalistajia, houkuttelee puolisoa tai toimii suojavärinä. Trooppiset kalat elävät päivän tasaajan seudun lämpimissä vesissä. Monet lajit viihtyvät erityisesti rannikkovesien leväkasvustoissa ja koralliriutoilla. Jotkut trooppiset kalat syövät merileviä tai korallieläimiä. Toiset taas etsivät pohjasta pikkueläimiä tai saalistavat muita kaloja. Saman lajin kalat tunnistavat toisensa lajille tyypillisistä kirkkaista värikuvioinneista. Puhdistajakala. Merihevoset. Esimerkki lajeja. Sarvikala. Klovnikala. Siipisimppu. Pantterisäppikala. Siilikala. Siilikala on kuin piikkien peittämä laatikko. Piikit ovat yleensä ruumiin myötäisesti. Pyrstön ja evien avulla se ui korallien lomassa makupaloja etsien. Häiritty siilikala imee itseensä vettä. Pullistuneena se näyttää isommalta ja uhkaavammalta. Kun se lisäksi levittää piikkinsä, saalistajan on vaikea niellä sitä. Vaaran mentyä ohi siilikala muuttuu entiselleen. Velhokala. Keisarikala. Papukaijakala. Kylmän veden luukalat. Luukalan samoin kuin ihmisen sisäinen tukielin on selkäranka. Limittäiset suomut suojaavat sen ruumista. Kidukset ovat litteän kiduskannen suojassa. Uimarakon avulla luukala pystyy uimaan tasaisesti kulloisessakin syvyydessä. Luukaloja elää merissä ja suolattomissa vesissä napaseuduilta tropiikkiin asti. Kylmien vesien luukalat ovat usein tummempia kuin trooppiset lajit. Kampelat. Nuori kampela ei eroa muista kaloista. Se ui kuten nekin. Ja silmät sijaitsevat pään molemmin puolin. Koon kasvaessa sen ruumiin muoto ja silmien asento muuttuvat täysin. Muutamassa viikossa siitä tulee litteä pohjakala, joka luottaa suojaväriinsä välttyäkseen vihollisilta. Tämä 8 vuorokauden ikäinen kielikampela on kuin mikä tahansa pikkukala. 13 vuorokauden ikäisenä sen ruumiin muoto alkaa muuttua,
ja vasen silmä siirtyä pään yläpinnalle. 17 vuorokauden ikäisenä sen kallo kasvaa nopeammin vasemmalta puolelta ja vasen silmä on siirtynyt pään yläpinnalle. 35 vuorokauden ikäisen kielikampilan molemmat silmät ovat ruumiin oikealla puolella. Pään muoto alkaa muuttua. 45 vuorokauden ikäisenä se on jo aikuinen kala, tosin vielä pienikokoinen ja läpikuultava. Se makaa pohjassa vasemmalla kyljellään, josta on nyt tullut sen vatsapuoli. Vuoden ikäisen kielikampilan iho on täplikäs. Koko lopun elämäänsä se on pohjakala, joka pystyy muuttamaan väriään ympäristön mukaan. Syvänmeren kalat. Esimerkki lajeja. Nieriä. Merikrotti. Makrilli. Miekkakala. Jättihauki. Kolmipiikki. Harmaa nieriä. Turska. Mikä on kala? Sammakkoeläimet. Mikä on sammakkoeläin? Sammakkoeläimet ovat vaitolämpöisiä selkärankaisia, jotka elävät vedessä ja maalla. Niiden kosteassa ihossa ei ole suomuja eikä karvoja. Iho toimii keuhkojen apuna hengityksessä. Useimmat sammakkoeläimet munivat veteen. Ne jaetaan kolmeen lahkoon, pyrstösammakoihin, sammakoihin eli pyrstöttömiin sammakoihin ja matosammakoihin. Aivot säätelevät sammakon toimintoja lähettämällä käskyjä selkäytimen hermoratojen kautta. Selkärangan nikamat suojaavat selkäydintä. Sydän pumppaa verta ruumiiseen. Munuaiset poistavat kuona-aineet verestä. Sammakolla on kaksi keuhkoa, mutta myös sen iho toimii hengityselimenä. Sammakon syömä ravinto kulkeutuu mahaan ja suoleen, jossa se hajoaa. Ravintoaineet imeytyvät suolen seinämän läpi ja kulkeutuvat veren mukana eri puolille ruumista. Muodonvaihdos. Sammakot ja konnat. Sammakot ja konnat kuuluvat pyrstöttömiin sammakoihin, joka on sammakkoeläinten runsaslaisin lahko. Ne loikkivat pitkillä takaraajoillaan ja sieppaavat saaliin limapintaisella eteenpäin kääntyvällä kielellään. Ruumis on yleensä typäkkä ja iho niljakas. Maalla elävillä konnilla on kuiva, nystermäinen iho. Hyytelövaippa suojaa sammakon mätimunia ja kehittyviä alkioita. Munasta kuoriutuu toukka noin 6 vuorokauden kuluttua. Toukka ui ravintolevia etsien. 6. viikolla toukan pää erottuu jo selvästi. Takaraajat alkavat kehittyä. 12 viikon ikäisellä toukalla on myös eturaajat. Pitkä pyrstö häviää vähitellen. Noin 4 kuukauden kuluttua toukka on muuttunut pikkusammakoksi. Hedelmöityneistä mätimunista kehittyy hyytelövaipan suojassa ensin alkioita ja sitten toukkia. Jo ennen kuoriutumistaan toukka liikuttaa päätään ja pyrstöään. 6 vuorokauden kuluttua valmis toukka vapautuu hyytelövaipasta. Sillä on ulkokidukset ja pitkä pyrstö. Pian se alkaa uida vilkkaasti löytääkseen leväravintoa. 6 viikon ikäisen toukan pää erottuu selvästi. Ruumiin koko kasvaa ja 9. viikkoon mennessä sillä on myös takaraajat, jotka helpottavat uintia. 9. viikon jälkeen toukan eturaajat alkavat kehittyä. Pitkä pyrstö häviää vähitellen. Noin 16 viikon ikäisenä toukka muuttuu pyrstöttömäksi pikkusammakoksi. Kuteminen. Hedelmöitys.
Siittiö. Parittelu. Lehtisammakot. Esimerkki lajeja. Lännenlapiosammakko. Vihersammakko. Nuoli myrkkysammakko. Viherkonna. Vesiliskot ja salamanterit. Vesiliskot ja salamanterit kuuluvat pyrstösammakoihin. Niillä on pitkänomainen ruumis, lyhyet raajat ja pitkä pyrstö. Salamanterit ovat vesiliskoja kookkaampia ja paksupyrstöisempiä. Ne elävät kosteissa maakoloissa sekä kivien ja puunrunkojen alustoissa. Jotkut lajit kiipeilevät puissa. Vesiliskot elävät yleensä vedessä. Aikuinen vai toukka? Esimerkki lajeja. Punatäplä vesilisko. Tulisalamanteri. Mikä on sammakkoeläin? Matelijat. Mikä on matelija? Matelijat ovat vaihtolämpöisiä selkärankaisia. Niiden paksua ihoa suojaavat sarveisaineiset suomut, jotka vähentävät veden haihtumista. Tästä syystä matelijat tulevat toimeen myös kuivissa ympäristöissä. Matelijoita on noin 6000 lajia. Ne luokitellaan suomumatelijoihin, kilpikonniin, matoliskoihin ja alkuliskoihin. Liskon aivot ovat melko pienikokoiset. Sydän pumppaa verta eri puolille ruumista ja munuaiset poistavat vereen kertyneet kuona-aineet. Useimmat matelijat ovat sopeutuneet maaelämään. Ne hengittävät kahdella keuhkolla. Matelijan nielemä ravinto kulkeutuu ensin mahaan, jossa se alkaa sulaa, ja siirtyy sitten suoleen, jossa ravintoaineet imeytyvät vereen. Munasolut syntyvät naaraan munarauhasessa. Nahan luonti. Lisääntyminen. Kilpikonnat. Kilpikonnat ryhmitellään maa- ja vesikilpikonniin. Niiden ruumista suojaa kilpimäisten suomujen peittämä luupanssari. Useimmilla lajeilla ei ole hampaita, mutta niiden linnun nokkaa muistuttavissa leuoissa on sarveisainereunus. Maakilpikonnat ovat kasvinsyöjiä. Vesikilpikonnat syövät sekä kasveja että pikkueläimiä. Ne lisääntyvät munimalla maahan nahkeakuorisia munia. Pitkän merentakaisen vaellusmatkan päätteeksi liemikilpikonna naaras kapuaa rannalle munimaan. Evämäisten raajojensa avulla se kaivaa pesäkuopan rantahiekkaan. Peitettyä munat naaras palaa takaisin mereen. Kuoriutumisen jälkeen nuoret liemikilpikonnat suunnistavat heti kohti merta. Vaellukset. Lukuisat liemikilpikonnat ruokailevat Etelä-Amerikan rannikkovesissä. Lisääntymisajan lähentyessä aikuiset liemikilpikonnat vaeltavat Atlantin poikki pari tuhatta kilometriä itään pienelle Ascension-saarille. Naaraat munivat yöllä Ascensionin rantahiekkaan ja palaavat takaisin mereen. Lisäännyttyään liemikilpikonnat suuntaavat kulkunsa eri tahoille, mutta palaavat vähitellen totutuille ruokailualueille. Esimerkki lajeja. Merinahkakilpikonna. Jättiläiskilpikonna. Aavikkogofferikilpikonna.
Metsäkilpikonna. Liskot. Useimmilla liskoilla on 4 raajaa ja pitkä häntä. Niiden silmäluomet liikkuvat ja pään sivuilla on korva-aukot. Eräät raajattomat liskot muistuttavat käärmettä. Koska ne ovat vaihtolämpöisiä, niiden on kohotettava ruumiin lämpöään auringon paisteessa. Gekot ovat kiipeileviä liskoja. Ne puhdistavat usein silmänsä nuolemalla. Gekkoja on useita lajeja. Tropiikissa elävien lajien määrä on suurin. Gekkoliskot ovat taitavia kiipeilijöitä. Varpaittensa imulevyjen avulla ne pystyvät kiipeämään jopa pystysuoraa seinämää pitkin. Itsetypistys. Suojavärin vaihdos. Madagaskarin kameleontti voi vaihtaa väritystään tummaksi, vaaleaksi tai laikulliseksi kulloisenkin ympäristönsä mukaan. Valo, lämpö ja eläimen viretila vaikuttavat värin vaihtumiseen. Kameleontin silmät toimivat toisistaan riippumatta, joten se voi ruumistaan liikuttamatta tarkkailla mahdollista saalista samaan aikaan eri suunnista. Esimerkki lajeja. Piikkipiru. Kauluslisko. Kaulusleguaani. Jättiläisvaraani. Iguaani. Jacksonin kameleon. Gilalisko. Goldin varaani. Merileguaani. Vaskitsa. Krokotiilit. Krokotiilit lukeutuvat petoeläimiin, jotka ovat sopeutuneet elämään sekä vedessä että maalla. Saalista vaanivasta krokotiilista näkyy vedenpinnalla vain silmät ja sieraimet. Kun peto tarttuu uhriinsa vahvoilla leuoillaan, se alkaa repiä siitä palasia, kiertäen samalla itseään ympäri nopein liikkein. Alligaattoria pidetään hurjaluontoisena vesipetona. Vain korkealla päässä sijaitsevat silmät ja sieräimet jäävät näkyviin sen vaaniessa vedessä saalista. Leuat ovat voimakkaat ja soveltuvat hyvin tarttumiseen ja repimiseen. Alligaattori naaras vartioi tunnollisesti munia, kunnes poikaset kuoriutuvat. Munasta kuoriutunut jälkeläinen on kuin pienikokoinen kopio emostaan. Emo varjelee kasvavia poikasia useiden viikkojen ajan. Leuat. Lisääntyminen. Esimerkki lajeja. Mississippin alligaattori. Niilin krokotiili. Käärmeet. Käärmeet ovat raajattomia. Silti ne liikkuvat maassa nopeasti ja ovat usein hyviä uimareita. Ne ovat petoja, jotka löytävät saaliin joko hajun tai maanpinnan värähtelyn perusteella. Saaliin ne nielevät kokonaisena. Suu on suuri ja alaleuka hyvin liikkuva. Käärmeet, kuten useimmat muutkin matelijat, lisääntyvät munista. Kuningaskäärme liikkuu vaivattomasti aavikolla. Se lipoo kieltään haistaakseen ilmassa leivän saaliin hajun. Käärme voi kulkea suoraviivaisesti edeten tai aaltomaisesti ruumistaan äskiriämen tavoin kääntäen. Kaikilla käärmeillä on taipuisa selkäranka ja voimakkaat lihakset. Vatsakilpien lihaksia supistamalla ja ojentamalla käärme ikään kuin liukuu eteenpäin. Myrkkykäärmeet.
Kalkkarokäärme tunnistaa saaliin haistelemalla ilmaa kielensä avulla. Ennen iskua käärme kohottaa päänsä. Suun avautuessa yläleuan myrkkyhampaat kääntyvät esiin. Hyökkäys tapahtuu salaman nopeasti. Käärme iskee hampaansa lujasti uhriin. Samalla kun myrkkyhampaat lävistävät saaliin ihon, käärmeen myrkkyrauhanen alkaa tyhjentyä. Myrkky joutuu myrkkyhampaiden kautta uhriin ja sen vaikutus alkaa heti. Kuristajakäärmeet. Esimerkki lajeja. Teksasin kalkkarokäärme. Teksasin kalkkarokäärme saalistaa pikkunisäkkäitä ja lintuja. Se surmaa uhrinsa myrkkyhampaiden puraisulla. Erikoistuntomerkkejä ovat leveä pää ja hännän kärjessä oleva kalistin. Kalistin on syntynyt irtonaisista, nahan luonneissa peräkkäin jääneistä häntäsuomuista. Hyvän suojavärin omaava kalkkarokäärme varoittaa kalistimellaan liian lähelle tulleita. Anakonda. Smaragdipuuboa. Vihermamba. Australian ruskokäärme. Vihermerikäärme. Korallikäärme. Timanttipyytton. Mikä on matelia?